Voi helvetin perse. Kaikki menee päin vittua. Saatana! You made another one. Pero. Kortsut saatu uran aikan vaan 3 dikki. Siin on syy, miksi mun bokserit on rikki. Mä en oo runkannut ees hetkeä. Mä panin näitä poikia ja jouduin sitten lehteen. En oo ollut mun huudeil hetkeä. Siksi teen hakkua toho Phoenikseen. En oo ollut mun huudeil hetkeä. Siks mä teen haukkatua toho Phoenikseen. Rauhoituppas lumipalli. Kortsun penis haisee kuin hevostalli. Mitä vittuu? Rauhoituppas tali aivo. Sun äitistä.